Kiitoksia. Joo, eli lyhyesti yritän esitellä teille tämän meidän kokonaisuuden ja näytän lopuksi sitten yhden semmoisen havainnollistavan videon, mikä ehkä saattaa sitten vähän toivon mukaan virittää kysymyksiä tai ajatuksiakin teissä. Mä en tiedä, oletteko te ehtineet käydä tuolla näyttelyalueella, että siellä on meillä myös esitelty tätä asiaa. Eli THL on nyt viimeisen 3 vuoden aikana rakentanut yhteistyössä kentän ihmisten kanssa ja laajassa asiantuntijaverkostossa tämmöistä opasta- ja verkkokoulutusta yhteistyöstä ja tietojenvaihdosta liittyen niin kuin pääsääntöisesti lastensuojelun rajapintoihin, mutta tässä on niin kuin näkemyksiä ja tietoa laajemminkin tämmöisen poikkihallinnollisen yhteistyön kehittämiseen. Ja nämä välineet valmistuu tämän vuoden aikana, ja ne on ensi vuoden alusta kaikkien käytössä ihan vapaasti, eli ne tulee verkkoon ja ne on maksuttomia. Tästä tulee myös painettu julkaisu, mutta myöskin tämä opas, joka on painettuna julkaisuna, niin löytyy sitten verkosta sähköisesti maksutta. Kohderyhmänä on kaikki lastensuojeluilmoitusvelvolliset ja lastensuojeluammattilaiset. Ja vaikka tämä sana lastensuojelu tässä ilmenee, mutta tämä oli vain tapa niin kuin ilmaista se, että tämä koskee kaikkia lasten ja perheiden kanssa työskenteleviä. Eli tämähän on alun perin lähtenyt tämä koko hanke ja kehittämistyö siitä lastensuojelun kehittämisohjelmasta, joka tämän Erika-keissin jälkeen käynnistettiin. Ja sillä tavalla tämä niin kuin fokusoitu jotenkin tähän lastensuojelun rajapintaan tämä työ. Mutta tämä siis koskee nyt erittäin vahvasti myös teitä kaikkia, jotka olette neuvolan työntekijöitä ja toimitte niitä lasten ja perheiden kanssa. Ja me täällä opalla ja koulutuksella pyritään siis antamaan nyt erilaisia työvälineitä tämän yhteistyön kehittämiseen. Ja tähän oppaaseen tulee tämmöinen laaja lakipaketti myöskin, joka kokoaa nyt kaiken sen lainsäädännön eri alueilta, joka liittyy tähän tietojenvaihto- ja salassapidon kysymyksiin, jotka on näitä ongelmallisia kohtia, niin kuin kaikki tiedetään. Tässä on nyt tämänhetkinen luonnos. Tämä luonnos on tällä hetkellä lausuntokierroksella, ja tässä on tämänhetkinen sisällysluettelo. Eli tämä nousee vahvasti nyt luottamuksen käsite, eli luottamus siihen, niin kuin, miten luodaan luottamusta suhteessa asiakkaaseen, miten luodaan luottamusta suhteessa lapseen, ja sitten myös luottamus eri toimijoiden välillä, eli eri asiantuntijoiden, eli eri toimijoiden välillä. Eli jotenkin sitä kautta haettaisiin semmoista niin kuin yhteisempää ymmärrystä, ja myöskin osattaisiin sitten luottaa myös siihen niiden muiden tahojen asiantuntemukseen ja tuoda oma työmme näkyväksi niin, että myös muut voivat tuottaa vielä paremmin meihin. Sitten siellä on huolen puheeksi ottamisesta, eli miten otetaan huolet puheeksi varhain ja kunnioittavasti. Ja tämä tunnetoisen työ liittyy tuohon luottamusosioon. Uskalla toimia varhain. Ja tähän tulee sitten muun muassa sisältöjä, jotka liittyy siihen, että missä tilanteessa esimerkiksi täytyy tehdä lastensuojeluilmoitus ja milloin ilmoitetaan poliisille ja ihan konkreettisia niin kuin ohjeita näihin asioihin. Sitten yhteistyöstä lapsen asioissa lastensuojelun asiakkuuden aikana, eli myöskin sitä, tänne tulee myös jonkinlaisia prosessikuvauksia siitä, että miten esimerkiksi vaikka oppilashuollon tilanteissa toimitaan ja sitten, että miten siellä niin kuin toimii ne prosessit, etenee ja miten toisaalta sitten se työ lapsen ja perheen kanssa jatkuu näissä peruspalveluissa, vaikka lastensuojelun asiakkuus käynnistyisikin. Eli näitä näkökulmia nostetaan esille. Sitten sinne tulee tämmöinen aika kattavakin paketti
silloin, kun on epäily lapsen kohdistuvasta kaltoinkohtelusta, eli myöskin niin kuin kaltoinkohtelun tunnistamiseen liittyviä asioita. Ja tosiaan tämä osa kakkonen on sitten tämä iso lakipaketti, ja vaikka se on niin kuin pituudeltaan suhteessa tähän koko oppaaseen aika suuri, niin sen käytännössä sen tarkoitus on se, että se on ikään kuin tämmöinen hakuteos, eli että sieltä voi esimerkiksi neuvolatyöntekijä hakea juuri siihen omaan työhönsä liittyvän lainsäädännön näkökulmasta niitä tietoja. Sitten tähän tulee tämmöinen verkkokoulutus, joka toimii yhdessä tämän oppaan kanssa. Ja tässä on nyt tämänhetkinen versio luonnos siitä verkkokoulutuksen etusivusta. Mä en nyt sinne demoversioon pääse tästä, mutta siellä ei nyt sinne vasta viedään tietoja. Eli tässä näkyy nyt tämä verkkokoulutuksen eri osiot. Sitten siihen tulee tämmöinen, tämä iso valkoinen palkki tässä. Tulee tämmöinen kirjautumisosio, eli sinne voi myös, sinne ei ole pakko kirjautua, sen voi siis suorittaa ihan kirjautumatta, mutta jos siitä haluaa todistuksen itselleen, niin silloin pitää kirjautua. Ja silloin myös kun kirjautuu, niin pystyy myös jatkamaan siitä kohdasta, mihin on edellisellä kerralla sen koulutuksen jättänyt. Eli ajatuksena on, että tämä oikeasti muutaman vuoden sisällä suorittaisi kaikki lasten ja perheiden kanssa työskentelevät Suomessa, mikä on tietysti aika kunnianhimoinen tavoite, mutta tämä määrähän on valtavan iso, monta sataa tuhatta henkilöä. Ja sen takia tämä on pyritty tekemään mahdollisimman helpoksi ja niin kuin helposti käyttöön otettavaksi ja toisaalta lähestyttäväksi. Eli tässä näkyy nyt vielä nämä koulutuksen osiot, tämä menee linjassa sen oppaan kanssa. Mutta tämä on siis erillinen sisältö, että se opas on täällä koulutuksen sisällä sitten mukana. Tuossa on yhteystietoja, jos haluatte kysellä lisää. Ja nyt mä näytän teille yhden lyhyen videon pätkän. Onko mulla tuo vielä aikaa vielä? Näytän videon pätkän, joka on osa koulutuspakettia, eli tässä näkyy nämä eri osiot, niin jokainen näistä osioista alkaa tämmöisellä niin sanotulla sisäänheittovideolla, jossa ei siis näytetä hyvää tai välttämättä hyvää tai huonoa näkökulmaa jonkun asian hoitamiseen, vaan enemmänkin herätetään opiskelijan kiinnostus. Ja nämä videot on sellaisia, että niitä voi käyttää esimerkiksi henkilöstön omissa koulutuksissa. Niitä voi jopa vaikka kahvitunnilla avata, katsoa videon, se herättää keskustelua. Ja sitten siellä on näissä paketeissa, niin sanotuissa oppimispaketeissa, jotka on näiden aiheiden sisällä, niin siellä on sitten kysymyksiä ja näkökulmia ja reflektiivisia pohdintatehtäviä ja muuta, jotka vie tätä aihetta eteenpäin. Ja nyt mä näytän yhden näistä. Toivottavasti mä saan sen nyt. Anteeksi. Potilas on yrittänyt itsemurhaa diapamilla. Hän on nyt tajuton, mutta elintoiminnot on kyllä vakaat. Annetaan vastalääkettä ja varmuuden vuoksi vielä lääkehiiltä. Kyllähän siitä tokenee. Ei diapamilla pelkästään henki lähde. Alatko olla hereillä? Mikäs se on olo? Ei ole hyvä. Miten sinä nyt tällä tavalla menit tekemään? Mikä ei onnistu. Kaikki menee pieleen. Mä en kerta kaikkiaan jaksa. Mites lapset? Onko sulla tietoa, että missä lapset on nyt? Vein heidät päivällä mummolla. Hei, hei. Potilas voi jo paremmin. Järjestelmästä löytyi tieto kahdesta alle kouluikäisestä lapsesta ja he on nyt siellä mummon luona ja voi jäädä sinne kuulemma toistaiseksi. Hyvä näin. Onneksi ei käynyt pahempaa.
Kertoko hän mitään syytä tekoonsa? Siellä on ollut taloushuolia ja avioero. Asiat on ollut aikaisemmin kuulemma kunnossa, mutta jos nyt saataisiin hänet vaan tästä tilanteesta eteenpäin. Ja lastenkin tilanne pitäisi miettiä. Kutsutaan huomenna koolle moniammatillinen tiimi. Ja mietitään yhdessä potilaan kanssa, että miten voisimme auttaa häntä. Mietitään samalla myös, miten hoidetaan lasten tilanne. Hyvä, että ovat nyt mummolassa. Kiitos. Kiitos. Nämä materiaalit tulee THL:n kasvun kumppanit sivuille. Tai tulee linkki sinne vuoden alussa. Eli käykää katsomassa sieltä ja ottakaa käyttöön. Kiitoksia. Kiitos. Päivi.